Monia meistä on varmaan ihmetyttänyt se, että miten Päivi Räsänen on joutunut nyt jo ilmeisesti hänestä on tehty 5 eri tutkintapyyntöä ja näistä 3 on syyteharkinnassa ja kuitenkin Päivi on syyllistynyt vain siihen, että hän on puolustanut ydinperhettä ja ydinperheen tukena olevia arvoja julkisesti. Niin meidän on vaikea ymmärtää, että miten on mahdollista, että Suomessa kansanedustajaa asetetaan syyteharkintaan siitä, että hän siteeraa Raamattua. Mutta se nyt tämän luennon tarkoituksena on antaa tausta ymmärrystä siitä, mitä on tapahtumassa. Siis nythän Päivi Räsänen opettaa avioliitosta, niin kuin kristiusko opettaa. Ja se syy, miksi hänet nykyään asetetaan esimerkiksi syyteharkintaan, on se, että nyt meidän yhteiskunnassa on päässyt vallalle uusi uskonto. Ja tämä uusi uskonto ilmenee tällaisessa ilmiössä kuin identiteettipolitiikka ja intersektionaalinen tasa-arvo. Eli nämä 2, ja näihin liittyy vielä koetun sukupuolen ideologia, niin nämä 3 ideologiaa, jotka liittyy läheisesti toisiinsa, niin ne muodostaa siis sitten samalla uuden uskonnon, joka sitten on aika suvaitsematon nimenomaan kristinuskon suhteen, vaikkakin tämä uusi uskonto, tämä identiteettipolitiikka-uskonto, niin se itse asiassa on, se matkii tietyllä tavalla kristinuskon oppia syntiuhrista. Eli nythän kristinuskon ytimessä on tämä, että Jeesus on syntiuhri meidän kaikkien edestä ja se on ilmaistu esimerkiksi Jesajan kirjan luvussa 53 näin, että hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme, omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta, luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan, vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneinä kuin lampaat. Jokainen meistä kääntyi omalle tielleen. Mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Eli tässä on kristinuskon ydin ilmastu. Ja evankeliumit julistaa tätä samaa, että Jeesus on kantanut kaikkien ihmisten synnit. Jokainen ihminen on syyllinen Jumalan edessä ja se mitä meidän tulisi tehdä olisi tunnustaa syntimme Jeesukselle, jolloin ne synnit siirtyy hänen kannettavakseen. Mutta nyt se mitä identiteettipolitiikka tekee on se, että se muuttaa tämän asetelman. Että ihmisten ei tarvikaan tunnustaa omaa syntiään, vaan ne projisoi sen oman syntinsä johonkin tällaiseen identiteettipolitiikan syylliseksi määrittelemään ryhmäidentiteettiin. Eli tässä identiteettipolitiikassa ytimenä on tämä syyllisyysongelma. Et kun meidän jokaisen perusongelma on se, että me ollaan syyllisiä Jumalan edessä, ja me ikään kuin vaistomaisella tasolla me ymmärretään, että me joudutaan Jumalan tuomitsemiseksi. Ja tämä syyllisyys ja Jumalan tuomion odotus on meille sellainen, mitä me ei oikein kestetä. Me täytyy jotenkin, kun nyt tämä meidän kulttuurissa enää tämä Jeesuksen uhri ja tämä sanoma hänen pelastuksestaan, se ei enää elä niin vahvasti, niin ihmiset joutuu käsittelemään tätä syyllisyyttään jollakin semmoisella tavalla, joka sitten, ikään kuin, jolla he pyrkivät sitä pakenemaan. Eli tämä syyllisyys siis vaivaa ihmistä, vaikka hän tietoisella tasolla kieltäisi Jumalan olemassaolon, koska mitä vahvemmin mä kiellän jonkun semmoisen sisäisen tiedon, niin sitä vahvemmin se vaikuttaa. Siis nyt kun meidän kulttuuri torjuu sen ihmisellä, jokaisella ihmisellä luontaisesti olevan tiedon Jumalasta, niin silloin se syyllisyys
ahdistaa sitä enemmän. Koska kukaan ei voi paeta tätä omaan olemukseensa kätkettyä tietoa itsestään Jumalan luomana ja Jumalalle vastuullisena olentona. Kun meidät kaikki on luotu Jumalan kuvaksi, siihen Jumalan kuvan on piirretty tämä tieto Jumalan moraalilaista, Jumalan tahdosta, Jumalan pyhyydestä. Ja sen tähden, että Kristuksen syntiuhri on ainoa, mikä voi antaa ihmiselle vapauden, siis todella antaa vapauden syyllisyydestä ja rauha Jumalan kanssa. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Ja jos ihminen nyt kuitenkin torjuu tämän Kristuksen tarjoavan pelastuksen, niin hän joutuu kamppailemaan syyllisyytensä kanssa inhimillisillä keinoilla. Ja niin kuin tuo Texas-yliopiston professori Jay Budziszewski sanoi, että ihminen ei voi olla tietämättä perustavia moraalisia totuuksia, kuten se, että on moraalisesti väärin tarkoituksellisesti tuottaa toiselle tarpeetonta kärsimyksestä ja on moraalisesti väärin kohdella ihmistä pelkkänä välineenä sen sijaan, että kohtelisi häntä päämääränä sinänsä. Ja ihminen ei voi olla tietämättä sitä, että Jumala on olemassa, siis vaikka ateisti torjuu sen tiedon. Ja nyt voin suositella Budziszewskin kirjaa, joka on suomeksi käännetty, ja sen saa nykyään jollain ihan 6 eurolla. Et vaikka et lukisi koko kirjaa, se on vähän vaikea kirja, mutta jos lukisit vaikka vain 7 luvun tuosta kirjasta, niin sä saat sen perusidean siis. Tästä syvä omatunto, pintaomatunto, jännitteestä. Ja tämä itse asiassa selittää koko tämän nykyisen identiteettipolitiikan, siis sen, että pintaomatunnon tasolla meidän aika kokonaan torjuu erityisesti Raamatun avioliittomoraalin. Syväomatunnon tasolla se tieto, se torjuttu tieto ahdistaa ihmisiä. Sitä enemmän, mitä vahvemmin he torjuu sen. Eli tämä intuitiivinen moraalinen tieto, se ihmisen olemukseen, Jumalan kuvaksi luodun ihmisen olemukseen piirretty moraalinen tieto, niin se on lähtemättömästi meidän omassa tunnossa. Mutta oman tunnon pintatasolla sitten me yritetään paeta sitä selityksillä ja niin kuin tämmöisillä uudella uskonnollisella ajattelulla, mitä tämä identiteetti, politiikka ja intersektionaalinen tasa-arvoajattelu ja koetun sukupuolen ideologia, ne kaikki ilmentää sitä pyrkimystä paeta sitä tietoa. Eli se oman tunnon syvä taso, mihin Jumalan kuva on piirretty, niin se antaa tiedon oikeasta ja väärästä. Ja valheellisen ideologian vaikutuksesta, siis sitten tämä oman tunnon pintatason päättely voi turmeltua. Että vähän kerrassaan, nyt kun meidän kulttuurissa kouluissa jo opetetaan tätä uutta ikään kuin uskonnollista oppia, uutta uskonnollista uhrikulttia, identiteettipolitiikkaa, intersektionaalisuutta, koetun sukupuolen ideologiaa, niin se vähän kerrassaan sitten, ja nehän kaikki ratsastaa ihmisoikeuksien käsitteellä, koska ne kaikki siis, ne on syntynyt vääristyminä kristinuskon perusopeista, niin kuin tessalonikalaiskirje puhuu siitä laittomuuden salaisesta vaikutuksesta, eli pahuus kehittyy täyteen mittaansa nimenomaan kristillisessä kulttuurissa, koska se alkaa matkimaan kristinuskon ydinajatuksia ja muuttaa ne pahuuden palvelijoiksi ja sen tähden se harhauttaa ihmisiä vahvemmin. Ja koska siis tämä Jumalan käskyjä rikkova elämäntapa saattaa ihmisen ristiriitaa oman tuntonsa kanssa, niin hän torjuu tietoisuudestaan epämiellyttävät tosiasiat, ja syyllisyyden aiheuttama ahdistuksen, ja erityisesti se epämiellyttävä tosiasia on se, esimerkiksi nykyaikana tämä raamatullinen avioliittomoraali, jota nyt Päivi Räsänen on tuonut vahvasti, julkisesti puolustanut, yksi niistä harvoista, joka on niin kuin uskaltanut, yksi harvoista vaikuttava ja ihmisiä, jotka on uskaltanut sitä puolustaa. Ja sen tähden nyt hänet on tarkoitus nimenomaan vaientaa, tai tehdä hänestä varoittava esimerkki niin, että muut vaiennettaisiin, koska tämä torjuttu syyllisyys ei kestä sitä, että tätä tietoa tulee ihmisten tajuntaan, vai niin kuin ihmiset siis ikään kuin pyrkii sen torjumaan, koska heidän oma tuntonsa todistaa silloin heitä vastaan. Eli nykyaikana tässä torjunnassa ihmistä auttaa tämä identiteettipolitiikka, joka nyt hallitsee jo meidän koko julkista sanaa,
meidän hallituspolitiikkaa, koulujen opetusta, koko tätä meidän kulttuuria hallitsee tätä identiteettipolitiikkaa. Se vääristelee kristillisen käsityksen synnistä ja anteeksiantamuksesta ja siihen perustuvasta henkilökohtaisesta vastuusta ja korvaa sen ryhmäidentiteetteihin perustuvalla kollektiivisella vastuulla. Ja nimenomaan semmoisella sillä tavalla, että se oma syyllisyys siirretään jollekin toiselle ryhmälle. Tällä tavalla ihminen yrittää paeta sitä omaa syyllisyyttään. Eli identiteettipolitiikan avulla ihminen voi ulkoistaa syyllisyytensä ja projisoida se johonkin toiseen identiteettiryhmään. Ja tätä asiaa mä oon tarkemmin analysoinut tällaisessa kirjassa kuin Laittomuuden salainen vaikutus, joka ilmestynee siis maaliskuussa 2021. Ja nyt tämä identiteettipolitiikka on siis maallistunut vääristymä kristillisestä syntiuhriopista, koska nythän tämä kun vähän kerrassaan pahuus kehittyy täyteen mittaansa, niin kuin Raamatussa opetetaan, aika kehittyy kohti antikristillistä aikaa. Siis ja antikristus, niin se idea on nimenomaan se, että se on ikään kuin Kristuksen, ottanut Kristukselta niin kuin hyvät asiat ja vääristelee ne pahan palvelukseen. Ja nyt tätä intersektionaalinen tasa-arvoajattelu, niin siis sehän oli alun perin vain ajattelun metodia väline. Tätä kutsutaan suomeksi moniperusteinen tasa-arvoajattelu. Niin siitä sitten identiteettipolitiikkaan liitettynä on tullut maailmankatsomuksellisesti sitoutunut poliittinen ohjelma, joka on samalla omaksunut joitakin uskonnolle perinteisesti kuuluvia tehtäviä. Tämmöisen yhdysvaltalaiset alun perin ilmeisesti Egyptissä syntyneen Joshua Mitchellin analyysin mukaan niin identiteettipolitiikan ytimessä on viattomuuden ja syyllisyyden välinen jännitä, siis tämä ihmisen tarve paeta syyllisyyttään ja saada itselleen tämä viattomuuden identiteetti. Ja tämä yksilön viattomuus tai syyllisyys riippuu hänen ryhmäsidonnaisuuksistaan tämän identiteettipolitiikan mukaan ja niiden perustana olevista ryhmäidentiteeteistä. Ja jokaisen kannalta on keskeistä saada itsensä sijoitetuksi sellaiseen ryhmäidentiteettiin, joka takaa hänelle viattomuuden ja tekee hänelle mahdolliseksi projisoida syyllisyytensä johonkin toisen identiteettiryhmän kannettavaksi. Eli tässä lopputuloksena on täysin kristinuskon vastainen tilanne, jossa kukaan ei tunnusta omaa syntiään, paitsi korkeintaan ehkä sitten se syntipukiksi valittu identiteettiryhmä, vaan jokainen ikään kuin hyökkää sitä syntipukiksi valittua identiteettiryhmää vastaan, ja mitä vahvemmin hyökkää sitä vastaan, niin sitä viattomammaksi ikään kuin osoittaa itsensä samalla silloin, koska ottaa siihen etäisyyttä, koska se pahuus on kaikki keskitetty vain yhdelle ryhmälle. Ja tämä Joshua Mitchell kirjoittaa tästä näin siis kirjassaan American Awakening, siis viattomuuden identiteettipolitiikka, niin kuin sitä kutsun, on muuttanut politiikan. Se on tehnyt politiikasta uskonnollisen väylän uhrin uhraamiseksi. Ilman Kristuksen, Jumalan viattoman karitsan uhria, ei olisi kristinuskoa. Kristus syntipukki tekee epäpuhtaasta puhtaan ottamalla päälleen maailman synnin. Kun tämä jumalallinen syntipukki puhdistetaan, puhdistetaan samalla ne, joiden puolesta hän on uhri. Identiteettipolitiikka on poliittinen muunnelma puhdistamisesta, joka koskee ryhmiä ennemmin kuin yksilöitä. Identiteettipolitiikan uhraama uhri on valkoinen heteroseksuaalinen mies. Jos hänet puhdistetaan, koko maailman ja kaikkien sen ryhmien uskotaan samalla puhdistuvan synneistä. Tämä on lyhyesti sanottuna tämä idea. Eli siis lähtökohtaisesti kaikki syyllisyys luetaan heteroseksuaalisille valkoisille miehille, jotka toimii kollektiivisina syntipukkeina. Ja nyt valkoiset miehet kuitenkin voi paeta tätä syyllisyyttä kahdella tavalla. He voivat joko identifioitua sukupuoli- tai seksuaalivähemmistöön kuuluviksi. Eli siis jos valkoinen mies identifioituu transihmiseksi, niin silloin hän siirtyy pois tästä syntipukkiluokasta ja hänestä tulee vainottu vähemmistö. Ja hänestä tulee viaton silloin. Tai sitten he voi jatkuvasti viestiä viattomuutta, eli hyve signaloida torjumalla ydinperheen normit ja tuomitsemalla kristillisen seksuaalimoraalin homofobiseksi ja transfobiseksi. Eli jos mä oon valkoinen heteroseksuaalinen mies, niin jos mä silti koko ajan sitten hyökkään homofobia
transfobiasyytöksillä sellaisia ihmisiä vastaan, jotka puolustaa ydinperheen normeja, niin silloin mä koko ajan puhdistan itseäni. Siis mä en täydellisesti koskaan puhdistu, mutta mä koko ajan ikään kuin viestin sitä viattomuutta, ja tällä tavalla mä jollakin tavalla saan uskottavuutta. Ja tätähän me nähdään nyt kulttuurissa. Ja silloin, niin kuin suomalaisessa kulttuurissa, suurin osa heteroseksuaalisista valkoisista miehistä tekee tätä koko ajan. Ne viestii viattomuutta hyökkäämällä kristillistä seksuaalimoraalia vastaan, syyttämällä sitä homofobiseksi, transfobiseksi, niin silloin se syyllisyys, siis tämä syytöksiin sisältyvä vanhurskas viha, niin se puhdistaa sitä hyvesignaloivaa syyttäjää, koska se luo sen kuilun, että hän ei kuulukaan tähän heteroseksuaaliseen sortoluokkaan, vaan hän niin kuin tuomitsee sen synnin ja sillä tavalla hän puhdistaa itseään synneistä. Ja silloin tämä syyllisyys siirtyy heteroseksuaalisille valkoisille naisille. Ja nyt siis nyt Päivi Räsänen on nyt sen tänne syytettynä, koska hän on, koska meidän heteroseksuaaliset valkoiset miehet on niin paljon hyvesignaloinut. Täältä ei löydy ketään ilmeisesti, jota voisi niin kuin, siis valta-asemista sellaista, jota voisi nyt syyttää homofobiasta ja transfobiasta samalla voimalla. Niin sen tähden Päivi Räsäsestä on nyt tullut se varsinainen syntipukki suomalaisessa kulttuurissa. Ja nyt sitten jossakin toisessa kulttuurissa, jos ei löytyisi edes heteroseksuaalista valkoista naista, niin silloin sitten se siirtyisi heteroseksuaalisille mustille miehille. Ja edelleen heteroseksuaalisille mustille naisille. Siis se ydin on tämä heteroseksuaalisuus, koska heteroseksuaalisuus tai heteronormatiivisuus, joka tarkoittaa yhtä kuin Jumalan 10 käskyn, niin kuin tämä älä tee aviorikosta tai älä tee huorin, tai koko tämä avioliitto naisia miehen väliin ja lapsella on oikeus isään ja äitiin. Jos sä puolustat näitä asioita, niin silloin sä oot se varsinainen syyllinen, koska kaikki synti keskittyy tähän, koska ihmisen ydinidentiteetti on seksuaalinen nyt Sigmund Freudia seurata meidän mukaan. Ja nyt sitten, että okei, se siirtyy se syyllisyys lopulta vaan sellaiselle, joka sanoo, että avioliitto on naisen ja miehen välinen, lapsella oikeus isään ja äitiin ja sukupuoli määräytyy biologian pohjalta. Jos sä puolustat näitä, niin sä oot homofobinen ja transfobinen ja sä oot se varsinainen syntipukki, kaikki muut on viattomia, erityisesti silloin, kun ne syyttää sua. Mitä julmemmin he syyttää sua, sitä viattomampi he on. Ja niinpä tässä on esimerkkinä niin kuin Amerikassa siis, että kun siellä on tämmöinen puertorikkolaisten orjien jälkeläinen Robert Oscar Lopez, joka siis on alun perin elänyt homoseksuaalista elämää. Se on kasvanut lesbokodissa, elänyt homoseksuaalista elämää 13-vuotiaasta 27-vuotiaaksi asti, mutta sitten 27- tai 28-vuotiaana se rakastui naiseen, meni avioliittoon ja nyt hän puolustaa kristillistä avioliittokäsitystä ja hän kritisoi homoseksuaalista elämäntapaa. Ja puolustaa lapsen oikeutta isän ja äitiin, niin hän on joutunut aivan niin kuin säälimättömän vainon kohteeksi. Toisin sanoen, tässä me nähdään, että tässä tämä rotu ei ole ydin. Siis koska hänellä on kaikki nämä rodullisesti katsottuna ja muilla tämmöisillä identiteettipolitiikan kriteereillä, niin hän olisi syrjitty, koska hän on nimenomaan puertoriikolainen orjien jälkeläinen vielä. Mutta itse asiassa hänet on jo kahdesta työpaikasta niin kuin joutunut lähtemään siis. Sen tähden, että hän on hyvin, hyvin vahvasti puolustaa tätä kristillistä ydinperheajattelua. Ja nyt kun hänen taustansa antaa hänelle valtavan niin kuin auktoriteetin, koska hän tuntee tämän maailman. Eli ja nyt sitten, toisin sanoen, nythän tässä siis käytännössä tapahtuu näin, että ihmisoikeuksien nimissä hyökätään ihmisoikeuksia vastaan. Eli sananvapaus on perus ihmisoikeus. Päivi Räsäsen ja Robert Oscar Lopezilla olisi oikeus uskonnonvapauteen, sananvapauteen. Mutta nyt identiteettipolitiikan avulla heidät määritellään sillä tavalla tuhoaviksi henkilöiksi, että heidän sananvapautensa pyritään viemään ikään kuin ihmisoikeuksien puolustamisen nimissä. Tässä me nähdään toinen esimerkki siitä, miten tämä laittomuuden salainen vaikutus vaikuttaa. Eli kun se ihmisoikeus on kristillispohjainen, ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja kaikki ihmiset on täydellinen niin kuin, tasa-arvo, jokaisen ihmisen arvo on loukkaamaton. Mutta nyt kun tämä identiteettipolitiikalla on valittu tämä syyllinen syntipukkiryhmä, niin siltä
Mitä enemmän siltä viedään oikeuksia, niin sitä oikeudenmukaisemmaksi tilanne tulee, koska kaikki mitä ne tekee on sen kaiken pahuuden lähde, mitä tässä yhteiskunnassa yleensä on. Siis tämä on se uusi ajattelu. Ja silloin nyt vähän kerrassaan sitten tämä ollaan luotu tämä turvallisen tilan käsite, että on tämä sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt, jotka on määritelty siis ideologisesti. Se ei mene lukumäärän mukaan. Siis nythän, jos me otettaisiin lukumäärän mukaan, niin sellaiset homoseksuaalit, jotka haluaa vapautua homoseksuaalisesta taipumuksesta, niin ne olisi ehkä erittäin pieni vähemmistö. Mutta ne luetaan itse asiassa tähän syntipukkiryhmään, koska ne uskoo ydinperhearvoihin. Eli niitä voidaan syyttää niin kuin sisäistetystä homofobiasta. Ja sen tähden niin tämä turvallisen tilan käsite, se on niin kuin näennäisesti turvallinen. Se on turvallinen niille, jotka hyökkää tätä pientä vähemmistöä vastaan, joka vielä puolustaa ydinperhearvoja. Ja sen turvallisen tilan käsitteen avulla vaan pyritään torjumaan tämä kristillinen avioliitto-opetus. Eli sananvapauden rajoituksia siis puolustellaan sillä, että sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt, jotka oli siis ideologisesti määritelty, niin että näiden suojeleminen vaatii turvallisen tilan luomista, jossa he ovat vapaat kaikesta ihmisarvoa loukkaavasta, eli sukupuolista ja seksuaalista identiteettiä ja elämäntapaansa vastaan kohdistuvasta kritiikistä. Eli nyt kun luomisopin mukaan ihmisarvo perustuu siihen, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Mutta nyt tässä on uusi ihmiskäsitys, jossa se ihmisarvo on sitä, että mulla on oikeus ikään kuin, kun seksuaalisuus määritellään ihmisen ydinidentiteetiksi, ja jokaisella pitäisi olla oikeus ilmaista sitä omaa seksuaalisuutta ihan juuri niin kuin itse kokee milloinkin. Ja kaikki hyökkäykset, niin kuin kaikki semmoiset pyrkimykset edes arvioida tai arvottaa erilaisia seksuaalisia elämäntapoja, niin ne määritellään niin kuin homofobisiksi tai transfobisiksi. Ja silloin ne loukkaa ikään kuin määritellään ihmisarvon loukkauksiksi. Vaikka itse asiassa niin kuin tämä ydinperhearvojen julistaminenhan perustuu siihen, että kunnioitetaan ihmisen ihmisarvoa siis tämmöisenä itseisarvollisena asiana ja ihmistä vastuullisena olentona. Eli tässäkin on vääristelty tämä ihmisarvon käsite. Eli käytännössä tämä merkitsee sitä, että sukupuolisia ja seksuaalisia elämäntapoja ei saa arvioida. Ja tämä on niin kuin ongelmallista nyt sitten koulukasvatuksen kannalta, koska käytännössä jos sukupuolisia ja seksuaalisia elämäntapoja ei saa koulukasvatuksessa arvioida, niin nuorille opetetaan täysin kritiikitöntä seksuaali-ideologiaa, jossa niin kuin se varsinaiset tosiasiat peitetään siitä, miten jotkut elämäntavat on esimerkiksi terveydelle vaarallisia, moraalisesti vahingollisia ja Jumalan suhteelle vahingollisia. Eli tämä merkitsee käytännössä sitä siis, että sukupuolisia ja seksuaalisia elämäntapoja ei saa arvioida, mikä on ihan käsittämätön asia, siis tämmöisessä kriittisessä yhteiskunnassa, demokraattisessa yhteiskunnassa. Ja niitä koskevaa informaatiota rajoitetaan itse asiassa, vaikka kuinka paljon puhutaan kokonaisvaltaisesta seksuaaliopetuksesta, niin käytännössä se kokonaisvaltainen seksuaaliopetus sensuroi ydinperhearvot ja kaiken sen tiedon, joka osoittaa, että tämä naisen ja miehen avioliitto ja siihen rajoittuva seksuaalisuus on ihmiselle, yksilölle, aikuisille ja lapsille ja koko yhteiskunnalle se paras vaihtoehto. Siis massiivisen tutkimuksen mukaan tämä tutkimus, sekin määritellään nyt homofobiseksi tai transfobiseksi. Ja toisaalta pyritään siihen, että mikään seksuaalinen elämäntapa ei saa näyttäytyä parempana kuin joku vaihtoehto, vaikka käytännössä on selvää, että puolisouskollinen heteroseksuaalinen avioliitto on sekä yksilölle että yhteiskunnalle kaikkein paras vaihtoehto tutkimusten mukaan. Ja kouluissakaan ei enää saa opettaa, että naisen ja miehen avioliittoon rajoittuva seksuaalisuus on ainoa turvallinen ja eettisesti kestävä tapa elää seksuaalielämää, vaan kouluopetus opettaa täysin tätä rajatonta seksuaalisuutta ikään kuin ihmisarvon nimissä, vaikka se on käytännössä ihmisarvoa vastaan, koska näitä nuoria johdetaan harhaan keskeisellä elämän alueella. Ja nyt sitten turvallisen tilan käsitteen avulla estetään kristiuskon opetus, joka paljastaa ihmisen synnin. Ja nyt jopa jotkut kirkon johtajat, siis evankelis-luterilaisen kansakirkon johtajat, on mennyt tähän identiteettipolitiikkaan, eli alkanut julistaa tätä uutta uskontoa. Että esimerkiksi Espoon piispa Kaisa-Mari Hintikan mielestä seksuaalivähemmistöjen ja samaa sukupuolta olevien parien rakkauden leimaaminen synniksi rikkoo sekä Kristuksen ruumiin ykseyttä että Jumalan luomistyötä vastaan.
Espoon hiippakunnassa ei ole tilaa tämänkaltaiselle opetukselle. Eli Hintikan mukaan siis Espoon hiippakunnassa ei saisi ollenkaan opettaa Jeesuksen avioliitto-opetusta. Että Jeesuksen avioliitto-opetus tämän mukaan siis rikkoo Kristuksen ruumiin ykseyttä. Eli mikä Kristuksen ruumis on sellainen, joka ei kestä Jeesuksen avioliitto-opetusta. Mutta se on mennyt tähän uuteen uskonnolliseen kulttiin siis. Ja sitä julistetaan nyt niin kuin taas, ilmeisesti ei ollenkaan ymmärretä, mitä nuo käsitteet tarkoittaa tuossa identiteettipolitiikassa. Tai sitten tietoisesti hylätään kristillinen ihmiskäsitys, kristillinen käsitys synnistä, kristillinen käsitys pelastuksesta, kristillinen käsitys ihmisarvosta ja niin edelleen. Ja Hintikka sanoi, että tämä kirkossamme vallitseva erimielisyys on siis jo tunnistettu ja tunnustettu. Keskustelua täytyy sen vuoksi voida käydä turvallisen tilan periaatteita noudattaen. Turvallinen tila ei toteudu, jos ihminen joutuu pelkäämään luotujen ominaisuuksiensa saarnaamista synniksi. Eli siis tässä niin kuin kielletään, että ei saa opettaa enää, Jeesus ei saisi enää Espoon hiippakunnassa julistaa omaa avioliitto-opetusta, jos hän nyt eläisi. Et ilmeisesti Jeesus aika nopeasti joutuisi uudelleen ristiinnaulituksi meidän aikana, siis jo ihan siis tämän ajattelun pohjalta. Et oletuksen mukaan erilaiset seksuaaliset suuntautumiset ja niiden mukaiset seksuaaliset elämäntavat ovat kaikki osa luonnon normaali vaihtelua. Siis tässä tulee tämä evoluutio-oppi siis. Että siis toisin sanoen, Kinseyhän toi tämän seksologiaa hirveän vahvasti. Toisin sanoen, että ei olekaan olemassa mitään niin kuin seksuaalimoraalista totuutta. Että me ollaan vain eläimiä, jotka on kokenut erilaisia niin kuin mutaatioita. Eli ja sitten seksuaalisuuskin ilmenee eri muodoissa ja se on koko ajan kehittymässä. Ja sen tähän Kinsey odotti, se tutki paljon näitä esimerkiksi vankiloiden seksuaalirikollisia, koska hän ajatteli, että siellä ehkä on niitä uusia evoluution kehittämiä seksuaalisuuden muotoja, jotka sitten vie yhteiskuntaa eteenpäin. Ja nyt tämä Hintikka julistaa tätä samaa, siis täysin maallistunutta ihmiskäsitystä ja seksuaalisuuskäsitystä, mutta että, se puetaan johonkin hurskaisiin fraaseihin. Eli tämän vääristelyn myötätunnon pohjalta määritelty turvallinen tila johtaa siis määrittelemään vihapuheeksi Jeesuksen ilmoittaman totuuden, joka tosiasiassa on vähemmistöjen vapauden edellytyksenä, koska nythän käytännössä tämä seksuaalinen rajattomuushan johtaa heikkojen hyväksikäyttöön. Eli mitä enemmän nuoria eksytetään tällä seksuaaliopetuksella, sitä enemmän ne altistuu seksuaaliselle kaltoinkohtelulle, niin kuin me nähdään nyt esimerkiksi jo. Jos ottaa vaikka Britannian tilastot, niin siellähän nämä raiskausjengit on vuonna 2019 hyväksikäyttänyt hallituksen tutkimuksen mukaan 19 000 tyttöä, siis mitä tiedetään. Eli koska nämä raiskausjengithän värvää tämmöisiä 12-13-vuotiaita tyttöjä ja johtaa, niin tekee niistä niin kuin jengien prostituoituja, jos ne onnistuu. Ja nyt käytännössä nykyinen seksuaalikasvatus tekee näistä nuorista täysin suojattomia tälle hyväksikäytölle. Eli vihapuheeksi määritellään Jeesuksen avioliitto-opetuksen sisältämä totuus, joka on edellytys sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen vapaudelle. Ilman tätä totuutta ihminen menettää yhä enemmän vapautensa perustana olevaa moraalitajua ja ajautuu tuhoavan elämäntavan valtaan. Ja tämä on osa, turvallisen tilan vaatimus on osa tätä identiteettipolitiikkaa. Ja se turvallinen tilan vaade on niille, jotka siis elää Raamatun sukupuoli- ja seksuaalimoraalista poikkeavaa elämäntapaa. Mutta, ja pelkästään heille, mutta siis se on täysin turvaton niille, jotka uskoo ydinperhearvoihin, koska heidät määritellään vihapuheen sanoiksi. Heiltä viedään sananvapaus, heiltä viedään uskonnonvapaus, heiltä viedään niin kuin se oikeus tuoda edes esille informaatiota, joka osoittaa näiden elämäntapojen välisiä eroja. Eli siis koska ja taustalla on koko tämä Sigmund Freudin tuoma muutos ihmiskäsitykset, kun Raamatun mukaan ihminen on Jumalan kuvaksi luotu olento, jonka ytimenä on tämä suhde Jumalaan. Freudin mukaan ihmisen ydinidentiteetti on seksuaalinen ja sukupuolinen. Ja sitten sen varaan rakentuu nämä identiteettipolitiikan viattomuuden ja syyllisyyden ryhmäidentiteetit.
Ja tämä yhteiskunta tässä identiteettipolitiikassa jaetaan siis moraalisesti tuomittaviin sortajiin, joita on erityisesti ne, jotka usko ydinperhearvoihin. Siis jo Marx ja Engels määritteli ydinperheen sortojärjestelmäksi. Et siinä mies omi yhden naisen, sortaa sitä naista ja vanhemmat yhdessä sortaa lapsia. Siis käytännössähän se on päinvastoin, siis tämä ydinperhe suojaa lapsia, mutta nyt kaikki niin kuin esitetään tämmöisessä vääristyneessä valossa. Nämä sorretut ei ole lähtökohtaisesti vastuussa väärinkäytöksistä, vaan kaikki johtuu siitä heihin kohdistuvasta syrjinnästä. Eli siis mitä tahansa ongelmia löytyy, niin niiden ihmisten elämästä, jotka elää seksuaalimoraalisesti poikkeava elämää, niin se johtuu tästä kristillisestä opetuksesta, kristillisestä vihapuheesta. Eli tämä intersektionaalinen lähestymistapa siis hylkää kristillisen opin, jonka mukaan kaikki ihmiset on syntisiä, ja korvaa sen näkemyksellä, että syntiä on erityisesti sitoutuminen ydinperhearvoihin, siis heteronormatiivisuuteen ja sissukupuolisuuteen, eli siis ajatukseen, että biologinen sukupuoli on luontainen sukupuoli. Ja nyt siis tässä, nythän meillä tapahtuu tämä valtava päiväkodista asti harhautetaan nuoria kyseenalaistamaan vaan biologinen sukupuoli, ja me nähdään yhä lisääntyvä määrä muun muassa niin kuin masentuneita, kiusattuja, seksuaalisesti hyväksikäytettyjä tai esimerkiksi autismin kirjon oireista kärsiviä tai muuten mielenterveysongelmista kärsiviä, erityisesti tyttöjä niin kuin harhautuu tähän niin sanottuun lääketieteelliseen sukupuolen korjaukseen, joka käytännössä tuhoaa heidän terveyttään ja heidän mahdollisuutensa koskaan, kun se viedään loppuun saakka, koskaan saada omia lapsia, perustaa omaa perhettä. Ja nyt luin äskettäin tällainen henkilö kuin Scott Nugent, joka on itse käynyt läpi hyvin niin kuin tuskallisen sukupuolen korjauksen, niin hän sanoi, että hänen tuntemistaan transihmisistä niin 18/20 katuu omaa sukupuolen korjausta. Tätä tietoa ei kylläkään anneta ihmisille. Ja hän itse siis, hän itselleen hän melkein siis, hän kärsi valtavasti komplikaatioista tämän oman sukupuolen korjauksensa seurauksena. Ja oli lähellä itsemurhaa siis niin sen valtavan kärsimyksen takia, minkä se tuotti hänelle leikkauskomplikaatiot, mutta omien lastensa takia hän sitten sinnitteli. Ja nyt varsinaisia kuolemansyntiä tässä uudessa identiteettipolitiikassa on vain homofobia ja transfobia. Ja tästä identiteettipolitiikan syntikäsityksen sisäisestä logiikasta seuraa, että mitä pitemmälle ihminen menee ydinperhearvojen rikkomisessa, sitä viattomampi hän on. Koska silloinhan on täysin vapaa homofobiasta ja transfobiasta. Siis, että jos sä elät niin kuin normaali perhe-elämää, sä olet perheen isä, perheen äiti, niin todennäköisesti sä olet jossain määrin homofobinen, transfobinen, sä oot heteroseksuaalinen, siis heteroseksuaalisena sä oot epäilyksen alainen. Sun täytyy koko ajan viestiä sitä viattomuutta tuomitsemalla kristillinen, nyt vaikka joku Päivi Räsänen, tämä valittu syntipukki niin kuin homofobiseksi, niin, ja silloin sä voit vähän niin kuin lieventää sitä. Mutta toisaalta logiikka on siis se, että mitä kauempana sä oot kristillisistä ydinperhearvoista, niin sitä viattomampi sä oot. Esimerkiksi tämmöinen kuin Gail Rubin, johon nyt esimerkiksi kansanedustaja Anna Kontula viittaa omassa intersektionaalisuutta käsittelevässä artikkelissa, niin hänen mukaan siis erityisesti meidän pitäisi puolustaa niitä, joiden erotiikka rikkoo sukupuolien välisiä rajoja. Sukupolvien välisiä rajoja. Siis toisin sanoen, hän sanoi näin, että useimmille ihmisille on vaikeampaa tuntea myötätuntoa niitä kohtaan, jotka ovat tosiasiassa poikarakastajia. Poikarakastajat ovat niin leimattuja, että on vaikea löytää puolustajia heidän kansalaisoikeuksilleen ja vielä vähemmän heidän erottiselle suuntautumiselleen. Tulevaisuudessa tulee Rubinin mukaan selväksi, että nämä miehet ovat olleet raakalaismaisen ja ansaitsemattoman noitavainon kohteena. Siis käytännössä he ovat niin kuin viattomia uhreja tämän ajattelun mukaan. Ja seksuaalisten elämäntapojen arviointi ydinperhemoraalin perusteella on Rubinin mukaan verrattavissa rasismiin. Eli huomaatte tämän logiikan tässä, että mitä kauemmaksi meet kristillisestä niin kuin seksuaalimoraalista, niin sitä parempi ihminen sä olet, sitä viattomampi sä olet, sitä luotettavampi asiantuntija sä oot puhumaan näistä asioista, koska sä oot täysin vapaa siis sekä homofobiasta, transfobiasta, että myöskin tämmöisestä ennakkoluulosta,
sukupolvien välistä seksuaaliyhteyksiä vastaan, siis aikuisten ja lasten ja nuorten välisiä seksuaaliyhteyksiä vastaan. Eli kaikki seksuaaliset rajat on tavallaan pahuuden lähde. Ja niiden rikkominen luo paratiisin maan päälle. Siis tavallaan se on se uskonnollinen tausta tässä. Eli ja nyt kun tämä identiteettipolitiikan mukaan siis viattomia sorron ja syrjinnän uhreja ovat ydinperheen normeja rikkovat sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt, joiden väärinkäytökset ja ongelmat luetaan heitä sortavien heteronormatiivisten valtaryhmien syyksi. Eli siis jos on jotakin ongelmia nyt näillä poikarakastajilla tai niin kuin Rubin ottaa esimerkiksi vaikka sadomasokistit tai prostituoidut tai pornografian harrastajat, niin jos niillä on jotakin ongelmia, niin ne kaikki ongelmat johtuu, nyt siis kärjistetään, niin johtuu Päivi Räsäsestä, joka siis puhuu, puolustaa kristillistä avioliittomoraalia. Eli jos Päivi Räsänen saataisiin vaiennettua, niin kaikki näiden ihmisten ongelmat ratkeisi. Koska ne pojimmiltaan johtuu siis siitä, että ne johtuu tämmöisen syrjinnän ja ennakkoluulojen kohteeksi. Ja siksi siellä on, niin kuin, jos siellä on vaikkapa väkivaltaa tai erilaisia sairauksia, mitä tulee näistä elämäntavoista, niin sekin on päivässä sen syytä. Eli tämä ongelman ratkaisu on hirveän yksinkertainen. Eli päivässä ne tuomitaan ja mitä ankarammin, niin sitä nopeamminkin ongelmat ratkeaa. Eli siis Mitchellin mukaan identiteettipolitiikka pitää aina kiinni viattomina pitämiensä ihmisten puhtaudesta ja syntisinä pitämiensä ihmisten häpeätahrasta, riippumatta vastakkaisesta tosiasia-aineistosta. Et vaikka me annetaan kuinka paljon todisteita siitä, että puolisouskollinen elinikäinen naisen ja miehen avioliitto on lapsen hyvinvoinnille kaikkein paras ja sitä tukee massiivinen todistusaineisto, niin ainoa mikä seuraa siitä, kun sä esität tätä todistusaineistoa, on se, että kaikki kuorossa leimaa sua homofobiseksi, sut pyritään erottamaan sun tutkijayhteisöstä, sun julkaisuja pyritään estämään, ja ne, jotka julkaisee, ne journaalit vaikka, jotka julkaisee, niin niiden ne joutuu mustalle listalle. Siis toisaalta se tieto, tätä aluetta koskeva tieto, siis se sensuroidaan, ja mitä enemmän se sensuroidaan, sitä paremmaksi ihmiset kokee itsensä. Ja näin syntyy tämä uusi yhteiskuntahierarkia, joka perustuu viattomien ja syyllistien ihmisryhmien väliseen vastakkainasetteluun. Eli syyllisille ryhmille vaaditaan välitöntä rangaistusta ja viattomille hyvitystä. Kristillinen anteeksiantamuksen käsite hylätään, eikä ryhmäidentiteettiin liittyvästä syyllisyydestä voi lopullisesti vapautua, vaikka sitä voikin sovittaa jatkuvalla hyvesignaloinnilla. Eli siis syyttämällä nyt esimerkiksi Päivi Räsästä tai ketä tahansa, joka puolustaa kristillistä avioliittomoraalia. Syyllisyyttä ei arvioida Jumalan käskyjen tai yleispätevien seksuaalinormien, vaan Raamatun seksuaalinormiston purkavan LHBT, eli siis lesbo, homo, bi, transideologian pohjalta. Eli tämä uusi seksuaalimoraali on nyt se, mitä edustaa tämä tämmöinen lesbo, homo, bi ja transideologia. Siellä on se puhdas seksuaali- ja sukupuolimoraali, ja sen mukaan elämäntapa tekee ihmisestä viattoman. Ja sitten jos sä elät kristillisen avioliittomoraalin mukaan, saat epäilyksen alaan, niin ja sitten sun täytyy hyvin signaloida sillä, että sä tuomitset sen kuitenkin homofobiseksi. Ja mutta nyt koska Raamatun seksuaalinormien purkaminen ei kuitenkaan todellisuudessa vapauta ihmistä syyllisyydestä, koska ihminen ei vapaudu tästä luontaisesta moraalitajustaan, se on kirjoitettu ihmisen syvä omatuntoon ihmiseen, joka on luotu Jumalan kuvaksi. Ja sen tähden seurauksena koko tästä identiteettipolitiikan harrastamisesta ja on vaan sen tiedostamattoman syyllisyyden ja sen aiheuttaman torjunnan syveneminen, ja siitä tulee sitten se ihmisten ikään kuin tunne lataus, minkä ne laittaa tähän, vai esimerkiksi hyökkäykseen, vaikka nyt Päivi Räsästä vastaan. Sitä tunnelataus tulee tästä, koska siis mitä lujemmin mä huudan, että Päivi Räsänen on syyllinen, niin sitä enemmän mä yritän vaientaa sitä mun omatunnon ääntä, joka sanoo, että minä olen syyllinen.
johon on ainoa vastaus se, että mä tunnustan syntini ja otan vastaan Jeesuksen sovitusuhrin. Ja vaikka ihminen pakenisi ryhmäidentiteettinsä taakse, niin tämä syyllisyyden aiheuttama ahdistus ei väisty, vaan se kasvaa. Mitä lujemmin me torjutaan jotakin, tämmöistä sisäistä tietoa, jota ei voida poistaa, niin sitä suuremmaksi se voima kasvaa ja se purkautuu sitten tähän, tässä niin kuin fanatismissa, mitä me nähdään tämän identiteettipolitiikan edustajissa ja miten yhä enemmän heillä on taipumusta luisua tämmöiseen nimittely- ja solvausstrategiaan sen sijaan, että ne keskustelisi asianmukaisesti. Nimittely-, solvaus-, syrjimis-, eristämisstrategiaan, koska se informaatio ja ne tosiasiat, jotka osoittaisi heidän näkemyksensä vääriksi, niin ne on liian ikään kuin uhkaa sitä heidän sisäistä turvallisuuttaan, joka perustuu sen oman synnin torjumiseen. Mutta vaikka ihminen herkeämättä kohdistaisi syytökset toisiin ryhmiin, hän ei vapaudu syyllisyydestään, koska syyllisyyden juuret on syvällä hänen omassa tunnossaan ja luontaisessa Jumalan tietoisuudessaan. Tämä torjunta ilmenee yhteiskunnassa useilla eri tasoilla. Esimerkiksi joukkotiedotuksen ja jopa tieteen maailmassa rajoitetaan sellaisen tiedon levittämistä, mikä osoittaisi seksuaalisen vapauden johtavaa aikuisten ja lasten pahoinvointia. Siis tämä on ihan totta niin kuin koko meidän yliopistomaailmassa tällä hetkellä. Ja jos sä julkaiset sellaisen tutkimuksen, joka osoittaa, että lapset voi parhaiten isänsä ja äitinsä kodissa, niin se joudut vaikeuksia. Vaikka sulla olisi kuinka tarkasti, huolellisesti tehty tutkimus. Ja mitä huolellisemmin tehty, sitä raivokkaammin sua vastaan hyökätään, koska se uhkaa romahduttaa koko tämän identiteettipolitiikan ja intersektionaalisen tasa-arvon uuden uskonnon. Henkilökohtaisella tasolla ihmiset torjuvat mielestään moraalitiedon, joka osoittaa ydinperhettä aiheuttavan seksuaalisen rajattomuuden loukkaava ihmisyyden korkeampia periaatteita, koska se on niin tuskallista. Siis tietenkin kaikki meidän seksuaaliset lankemukset, niin nehän tuottaa meidän lapsille kärsimystä. Siis kaikki se, mikä rikkoo sitä avioliittoa, se tuottaa lapsille kärsimystä. Se on ihmisille syvästi niin kuin tunnetasolla vaikea kohdata sitä omaa syyllisyyttä ja sen tähden sitä vahvemmista torjutaan. Ja minuutensa ytimessä ihminen joutuu sitten torjumaan koko ajan sitä luontaista tietoa Jumalasta, joka niin kuin varoittaa häntä siitä, että ei hän lopulta voi paeta Jumalan tuomiota. Ja nyt tämä sosiologia- ja naistutkimuksen professori Judith Lorberin mukaan tämä intersektionaalinen lähestymistapa rakentuu siis neljälle perusoletukselle, että ensinnäkin siis koettu sukupuoli asetetaan keskeiseksi biologisen sukupuolen sijasta. Siis tämä koettu sukupuoli, niin kuin nytkin tämä Marinin hallitus on muuttamassa translakia niin, että se ja lainsäädännön sukupuolikäsitystä niin, että jokainen ihminen voisi itse tietyn harkintajan jälkeen määritellä oman sukupuolensa, niin käytännössähän tämä sitten siis rikkoo koko tätä meidän esimerkiksi naisten perustavia oikeuksia omaa yksityisyyttään suojaaviin tiloihin, kun siinä uudessa tilanteessa kuka tahansa mies, joka määrittelee itsensä naiseksi, saa pääsyn näihin tiloihin. Ja sitten tämä koetun sukupuoli-ideologia harhauttaa näitä nuoria, joita pitäisi sen sijaan vahvistaa siinä käsityksessä, että heidän omasta, että heidän oman sukupuoli-identiteettinsä perustuu tähän biologiseen sukupuoleen. Ja sitten tämä toinen kohta on se, että sekä koettua sukupuolta että biologista sukupuolta pidetään yhteiskunnallisina konstruktioina, eli käsitteellisinä ja kielellisinä luomuksina, jotka määräytyvät yhteiskunnassa vallitsevien puhetapojen mukaan. Eli tässä pyritään väittämään, että itse asiassa se ei ole mitään semmoista. Siis nyt tiedehän todistaa yksiselitteisesti, että sukupuolia on vaan kaksi. Siis ihmisen lisääntyminen perustuu siis miehen ja naisen sukusolujen yhtymiseen. Ei ole kaksi erilaista sukusolua, joiden yhtymisestä tulee uusi ihminen. Mutta sitä yritetään hämätä tätä biologista tietoa ja sitä yritetään ikään kuin, sitä vältellään, se väitellään, että sekin on vain yhteiskunnan valta asetelmien ja puhetapojen seurauksena syntynyt käsitys.
Ja koska sukupuolen käsite siis kolmanneksi ei perustu siis todellisiin ominaisuuksiin, tämän uuden ideologian mukaan, vaan puhetapoihin, niin erilaiset tavat rakentaa ja luoda sukupuolisuuden käsitteitä on tämän mukaan niin kuin heijastusta yhteiskunnallisesta valtasuhteesta. Eli niissä ei ole mitään totuutta tämän mukaan siinä, että olisi sukupuolia vain kaksi, eli kielletään se biologinen tieto. Ja huomioon keskipisteessä ei ole yksilöt, vaan ryhmäidentiteetit, jotka määräävät sen, miten ihminen sijoittuu yhteiskunnassa, minkälaisesta näkökulmasta hän asioita tarkastelee ja minkälaisia tietoa hän voi saada. Koska kaikki käsitykset värittyvät ryhmäidentiteettien määräämien yhteiskunnallisten asemien mukaan, objektiivinen tieto on mahdotonta, kaikki tieto on riippuvaista valtasuhteista ja valtaussidoksissa puhetapoihin, jotka luovat, ylläpitävät ja oikeuttavat hallintaa ja sortua yhteiskunnassa. Eli niin kuin nähdään, että tässä niin kuin luovutaan raamatullisesta ihmiskäsityksestä, kun Raamatun mukaanhan kaikki on luotu Jumalan sanalla. Sen tilalle asetetaan nyt se, että kaikki on luotu ihmisen sanalla. Ja ihmisen sanalla, joka perustuu valtasuhteisiin. Ja nyt ne valtasuhteet ikään kuin halutaan keikauttaa päälailleen sillä tavalla, siis tämän ajattelun mukaan, ja murtaa niin kuin se tieto, joka nyt osoittaa tämän ydinperhenormien ja biologisen sukupuolen merkityksen. Ja sitten tämän uuden ideologian ylläpitämiseksi turvaudutaan näihin sananvapauden rajoituksiin. Ja nyt esimerkiksi sitten tähän Päivi Räsäseen kohdistuva ajojahti on yksi ilmaus, yksi sellainen konkreettinen ilmaus, jonka avulla me voidaan seurata, miten tämä uusi ideologia pyrkii kaikista tosiasioista välittämättä niin kuin luomaan sellaisen totalitaarisen tilanteen, jossa ainoastaan sen väärään informaatioon ja perustuva ihmiskäsitys on luvallinen yhteiskunnassa.